Akkoja aika paljon seuraavalle ampumapaikalle pyysin sit varaosia ja kasasin ne siinä ennen ammuin, mutta ei se kovin hyvin mennyt kyllä se kisa. Pahin oli se, että myöhästyis lähdöstä, mitä nyt ei oo. No kerran oon kyllä kisoissa myöhästynyt, se oli aika... Kohistuksen meinannut aivan missata, että aikataulut oli muuttunut, niin se on ollut aika paha. Mä väitän, että meidät lähetettiin pari minuuttia etukäteen. Valmentaja ei ehtinyt tuoda sukseen siihen ja mun paniikissa nappasin verkkasuksen. Ei ollut mukavaa siinä kisassa. Kaverikirja on nyt päässyt ampumahiihdon MM-kisoihin Novemestoon. Suvi Minkkinen, oletko valmis? Olen. Siitäpä lähtee. No eka on ainakin helppo. Lempinimi varmaan, muistelin, että se oli 2014 Ibu Cupissa. Selostaja sanoi, että Survi Minkkinen. Iskä kutsuu sutkuksi. Kirjoita vaan sinne kaikki. Ja ehkä tuo etunimi on niin lyhyt, että aika moni käyttää vaan Suvia. Lausutaanko sä nykyään sitten kisoissa paremmin? Joo, en mä oo tuota Survia kuullut kuin silloin kerran sieltä, mutta aika hyvin se on jäänyt käyttöön. Lempiruoka. Varmasti joku thaimaalaistyylinen inkiväärikana ja tahmeen riisi. Ja elämäni biisi. Musiikki ei ehkä silleen, siis tykkään kuunnella, mutta ei ole ehkä niinku sellainen niinku joillekin, että ne niinku elää sen musiikin kautta ja se on niinku tosi tärkeä osa. Niin ei, en mä kyllä tohon osaa vastata. No viiva. Laitetaan, joo. Se on hyvä. Haaveammatti. Markkinointi ja niinku urheilumarkkinointi on varmaan se, mihin niin kuin silleen kiinnostaisi jollain tavalla. Kirjoitetaanko urheilumarkkinointi? Kirjoitetaan. Oi, mitä sanaa tai sanontaa käytät liikaa. Ainakin joskus niin tuli aina sanomista, kun haastatteluissa käyttää niinku-sanaa. Laitetaan se niinku tähän. Mitä et voi sietää? Hitaita kävelijöitä, tiedätkö? Mä voisin sanoa ihan samaa. Koska sit kun kävelee ja sit joku porukee, ne vie sen koko jalkakäytävän ja ne vaan löntystelee. Siis... Toi on varmaan kyllä sellainen, en mä tiedä voiko sanoa kestävyysurheilijoita, niin. Mutta ainakin hiihtäjiä. Sanot, mä en tiedä kovin montaa sellaista löntystelevää hiihtäjää. Ei. Mitkä taidot haluaisit osata? Mä haluaisin osata nukkua missä vaan, koska täällä reissussa varsinkin, kun aina paikat vaihtuu ja sängyt on vähän huonoja ja on vähän herkkäuninen ja tuntuu, että aina vaatii sellaisen niin kuin täydellisen ympäristön sille unelle. Mulla ei ole tuota ongelmaa, mä nukuin kyllä ihan tosi hyvin missä vaan, mutta mä kannoin kanssa oman tyynyn mukana, koska sen piti olla semmoinen matala ja litteä. Niin, hotellityynyt on yleensä aina niin ne on, jotain. Tai sitten ne on sellaisia ihan semmoisia liruja. Mitkä ne pitää kasata, että ne saat edes mitään sinne päälle. Mitä arvostat ystävissäsi? Kyllä varmaan ystävät on niitä, että jos alkaa jotain itse sekoilemaan, niin saa palauttaa maan pinnalle, että mietipä nyt hetki. Mikä on tärkein oppi, jonka olet elämäsi aikana saanut? Aika haastava, että niinku ihan tärkein oppi. Että voisitko kysyä niinku vaikka tärkeitä oppia? No, sä voit katsoa vähän modifioida sitä kysymystä siitä ja laittaa oman versioon. Ainakin jotenkin silleen, että kyllä yleensä asioilla on tapana järjestyä. Mä oon ehkä vähän sellainen stressaaja, mutta ehkä sitä mä vielä joudun kehittämään. Mutta laitetaan, että kaikki aina järjestyy. Noin. Sitten meillä olisi vielä tää kuva. Urheilustudion kisapähkinää pureskellaan nyt jokaisena viikonloppuna. Vastaa oikein 5 perättäiseen kysymykseen. Kui hoolduspäällikko kaikista tärkeimpiä ne on positiivisia ihmisiä. Se on mun mielestä tärkeä juttu. Joskus puhutaan, että huoltopäällikön rooli on tosi stressaavaa. Ootko samaa mieltä? No ei tässä porukassa ole ikinä stressaavaa. Kaikille on oma vastuujutut ja sitten ei ole meidän yhtä stressattavaa niin kuin tässä.
No täällä kopilla nyt on lähtökohtaisesti tultu 9 aamulla ja melkein joka päivä. Ja kyllä se tahtoo, kun on myöhäiset iltakisat, niin siinä 9-10 väliin pääsee sitten hotellille. Että joinakin päivinä siellä on vielä ruokaa jäljellä ja joinakin päivinä sitten ei ole ollut. Että. Paljon sulle tulee kilsoja päivässä? Ootko laskenut? Joo, no nyt se tulee niinku... viime viikolla tuli joka päivä melkein niin 30-40 kilometriä. Enää ei ole nälkä, lasimme viskit ja kailia. Räppi on se päämusiikki meillä ja läppää tulee kyllä paljon. Kopilla taas painetaan ilman mitään myrkkyjä. Pieni suru silmissä, havot urheilijan jaloissa. Havot urheilijan jaloissa, latultavan huutetaan. Suksi kulje mihinkään. Kun oli pitkä automatka. Suomesta ajatin Eurooppaan, niin siinä automatkalla aloin kirjoittaa jotain sanoja, riimejä. Ja sitten siinä autossa me vedätin radiopuhelimella, niin kuin räpätin, tehtiin vähän battleja. Tässä kun huoltohommia tehdään, niin sitten räpätän siitä. Siellä huoltokopin Hall of Fame-seinällä Kaisa Mäkäräisen kuva.